näkkuuteen, valtiovälinen vaan houkkuuteen. Mä kysyn vaan siitä, että onko sulla mitään erityistä tapaa käyttää sitä. Siinä kai mun meni ihan aivosti sekaisin. Tässä jotenkin on sellainen vähän timorantti, kun mä en keksinyt mitään tapoja kolmas hyödyksi. No oikeastaan mä olin halunnut nukkua. Täällä on tämän mielessä ja jotain muuta kuin yhdessä. Antaa sun yhdessä ei liittyä. Joo. Sitten kun se kestäisi huomioon. Siis hetkinen, kun mä oon tehnyt. Tietenkin siis, no, kun me toteutetaan, niin
näiden ideaan, mutta tietenkin mä laitan eka tämän kuoleman E5, sitten vaihtoehto E4:stä, mutta... Tää on maksimaa. No joo, ja siis mun mielestä niinku ihan hyvä siis. E7. Joo. Sitten P4. Joo. Nyt sä... Joo, niin sä teet siinä jo aivan. Semmonen asema, missä niinku nää on tekemät, eli nähän on vissiin huonot siinä, kun on G4. Kaikki G6 ja H4. Se on joo. Olevina asemmoinen kanssa. Joo. Miksei se? Miksei se sitten? Näin, mä tiedän, on tää ne teitä. Ei se ole yhtä selvää, kun tää tulee tuohon ja ei mutta tästäkään ole eri ilmoissa. Niin mutta... En mä tiedä. Kyllä mulle tuli mieleen, että olisi hauska katsoa, että hän kodella pidempään. Sä oot pelannut niin suurikin rakkikoisessa tässä tutkimuksessa, jossa kommentoi jotain. Niin aivan. Tähän viikkomesta sovii jo. No, no, joo. Lähetään vaan. No joo, mutta tämähän nyt on normaali. Mä itse asiassa tuli mun itse asiassa tähän kuluttunut aikaa. Ja se pelän nyt tota, mutta se peli on pelissä. Oot nyt tornin 8? Tornin 8. Onks tässä joku vika, että sä pelaat niin kuin näin? Sitä on tää. Ei niin, olisiko se nyt pois? Kyllä se on tässä luokkaa. Tämmöisessä asemassa näin. Tuohan tuo ei ole mielenkiintoinen, että tuo ei kasvanut nyt jälkeen. Niin kuin, no, en mä tiedä sitten. Ei mulla oikeastaan sikäli tullut toi mielenkään, että niinku tässä nyt ryhtyisin tota. No se on ollut sikäli looginen, että kun H6 on pelattu, niin hätille oikein montaa vaihtoehtoa, että tuleeko se vaihdetuksi vai mitä se tekee. Joo. Että... Jotain sellaista mä katsoin, kuten mä en tuu uskammaksi. Mä katsoin niitä oikein. 8. Mitä jos mä oon täällä? Mä uskallan ikinä pelata. Niin, äkki toi lähti tonne. Niin, en tiedä. Ehkä mä sitä, mutta tänne tulee kuitenkin. Siis tässä kun sä pääsit F4, niin tietenkin pitäisi jotenkin toimia mullakin tuo idea, että niin kun mä saisin ratsun pelattua E4:stä vaihtoa vaikka yhdet pois tuolta F6-E5. Mutta siis niin kun, sulla on hyvä pito nyt tossa. No on se niin, mutta jotain pitäisi sitten ruveta tekemäänkin sen pidon lisäksi. Toisaalta F4, niin mä pystyn pelaamaan E5. Niin, no joo, ratsut on niin tota... Sitten se on... Eikö se tee nyt sun näin? Siis tässä ratsu. Siinä varmaan ainakin F5, niin pitää sulla vaan kyllä hyvä. Joo. Kyllä. Niin, no siis. Kun ei tuota lähetinkä linjaa, niin sitä voi pelata torni perkaan. Tämä on yllättävän aika monesti muun muassa teille. Se taas kyllä tää toimii, koska tota, no et sä tonne vaihda, mutta ei, sitten kun mä vaihdan itse tonne, joo. Niin sitten toimii G8. Joo, ja sitten... Joo. Mulla on hyvä peli. Joo, joo. Tota, nyt mä pääsin niinku olevina, mutta lähdin mukaan menee. Joo. Mä sinne toimin, niin kun enpää sitä, niin voi aivan sitä vaan leen läsi. F3. Tässä tietysti sun pitää keksiä ohjelmaa, sähän on pitää tapi. Niin, että sulla on yksi tempo vähemmän tässä ollut. Vai?
Joo, Aaneli lähti, että olisi katsonut joku 3-4-5. Niin on sitten se, toi viime jatko, missä sä pelaat F4, niin se silloin ainakaan toimii. Ei, silloin sulla ei ole suhteen päässyt. Tässä joo, mä ajattelin, että ei sun niin helppo keksiä, että sähän et niin missään nimessä haluu liian hätäisesti lyödä E4 tai pelata E4. Ja siis tässäkin mä katsoin tän, että tääkään ei toimi mulle. Joo, mä lyön. Joo, toivon sillä. Sulla on E4. No mä voin katsoa E4, mitä mun ylipäänsä pitää tehdä enää, että mennään. Mä annan sun köllötellä nyt tosta hienoa lähettöä. Niin, siis... Miksi mä nyt voin niin kuin kohti jotakin? No se, mä annan siis sulle taktisena. No se... Osittain taktisena resurssina tuon lähettökin edelleen. Joo, mä itse vilkasin jossain kohtiin. Et mä taisin kun pelaan sen F6C-tiivassa tulossa. Lähettökin edelleen F3E4. Sä niin hajotat tuon keskustan tosta ja... Tuo ratsutus päin helvettiä. Mitä tässä on siirtoa lähettökin edelleen? Palaan nyt toi. Joo. Ja. Miten ratsua on 5? Niin on sekin siis, no valkia voi pitää sitä optiona sitten, että se voi taas sen koska tahansa. Tämä oli sellainen just, että kun sä lyhät tuohon lähetellä, niin äsket sit, mitä sä teet sitä. Niin. Siis tääkin on mielestä aika paha, että se on tohon. Tohon. Jos mä lyön tonne, niin sitä tulee D5. Se on semmoinen aika taso, tämmöinen aika niinku oh well. Joo, se on tämmöinen. Se on tämmöinen. Toinen seiveys, mä oon kyllä helvetin päätin. Siis mulla on sitä on se kasi. Joo. Ja nyt muuta siis mä en niinku ite keksinyt itelle mitään suoraa ohjelmaa. Ja mä olin unohtanut tän, että tää on se. Mut siis tällä tavalla se kahdeksanhan mä en saanut B-niiden. Joo. Miten mä parannan Samsaa asemaan? Millä tavalla tää on se asiassa B-niiden? Koska se nyt tulee B-viis, niin mä lyön nyt tohon. Lyön kelaa takaisin. Sitten B-kus. Hohoi. Tässähän välissä voisi olla joku, jossa mä löysin tämän D-neliä, niin jos olisi nyt, niin sä lyöt tohon. Tää korkeakoulussa rakkia, jonka pelin mä antoin suomaan. Niin, siinä se. Se, muistaa viimeksi, kun on katsoin D3, niin että se ei juhu, toi Davide, joka se ei juhu. Sillä siellä vähän helpompi mennäkin. Niin, aivan. Jos on suhannut, niin se on myös huomannut. Niin, sillä toimii se. Mä en tiedä sitten, että... No, mä voin sitten valita, että kumpi on huonompi tai... Tai miten se sanoo, että kumman semmoista pärjää paremmin, että lyökö tohon vai jättääkö lyömättä. Jättääkö valkeilla sitten mahdollisuuden, niin kun tältä B-kuus. Tai ei B-kuutta, mutta siis pyörää A-kuuteen. Että kumpi on huonompi sitten se... Jos niinku ratsu tulee aina A5, niin mä lyön tonne ja sitten ratsu 4. Sitten uhkaa tonne.
siis se niinku riippuu toki valkeasta, että minkälaista vastapeliä valke haluaa sallia sitten. Kenen täällä on tämä iso potti sähkökirjalla? No, tämä on Jouse. Okei. Okay. Joo, en mä tiedä tästä. Tää ei jää nyt sitä tilannetta, että ei musta vaan niinku intuu vaan sen. Sen mä keksin. Semmoinen sulla jää sen, mä en käsin siitä vaan. Tuosta, olihan sehän mulla oli varmaan kun voitti jossain vaiheessa, mutta tota... Juuri tämän molemman valmistautuminen jäi siinä, että
Sulle pitää viimeinen. Niin sitä vaan niin kuin mä lähdin katsomaan. Joo, itse asiassa viimeinen. Ja siinä se olisi. Kertomatta sitä vaihtoehtoja. Ja niin kohdalla. Niin. Mutta se, kun sä vaihdoit tähän mun mielestä, niin tavallaan päästä paremmin vähitellen. No ei nyt ehkä ihan heti. Eli jos pelaa... Joo. Mutta puolet oli pois. Aika nopeasti ne puolet poikkeus, että se on aloittaa sitten paremmin. Joo, mä en ole ajattelut itse käyttäjät. Mutta toisen systeemissä ja seikokset mä valioin tuon pois, mutta niin... Ehkä se olisi kaksi irfaa. Niin. Toki on. Lyötäänkö tätä kommenttia? Eikö se aina vaadi melkein joku tommosen, että pystyy pelaamaan? Mä mietin siis sitä, että se on paljon parempi. Ja tosiaan siis niinku... Käy sekin tuli ja ei ees käy pakko. Kyllä joo, tästä mä oon ihan tyytyväinen. Toi lähetti on ihan kiinni. Tässä mä oon siis tietenkin toinen mä voin laittaa tormiseen yhteen, mutta mitä sitten? Siis joo, mut sit kyllä siis sitten kun mä alkujärjestyksestä selvästi. Musta tarviistu. Niin. Siirrot F5, G5F4, ja sitten siirrytään näin tästä taas pois. Lähdit. Mä voin pelata tänne ja sitten sä vedät kohdalliseen kasviin. Jos kuitenkin tarvitsee, sinähän on lähinnä se, että kohdallista avaittaa. Tässä on vaan kuvaadettava dekoon. Se menee ihan kuvaisin. Mä oon kans kumpoon. Niin mä ajattelin, että nyt taas helpommin tulee sitten lyöty D4 ja katsoo mitä mä taas katteen? Mut siis nyt... Ei voi kai. Nyt voi kai. Voi miksi toi tehdä taas kai? F3, niin tulee taas. No mitä siirrytys? Ai hei. Joku... Tammi C2 sitten. Tuohon mä niinku tavallaan edistynyt siitä, että tiedä mitä siinä on verkellenä, että sit mun jotain tehdä töitä, että ne jäi suoraan hyvän alle. Mut mä oon kuitenkin... No millä tavalla sä ajattelisit, että sä vois tiedä mitä on? Ei, kun mä vaan pelkäsin, että esimerkiksi hävisin asolle tekemällä peliä, niin mä ajattelin, että käytetään se stamma. Joo. Tässä kertaa. Mut joo, totta siis sulla on ihan vittu vaatteita tässä. Miikka, mitä valkia haluaa laittaa nappiossa tässä? En mä tiedä, mutta eikö toi avauksen siirtäjästä tulee epätään? No, se ainakin sallit on lähetty G5, mitä normaalisti sallita. Mutta mä en oikein tiedä, miksi sitä ei haluta sallia. Niin tätäkin samaa käytetään rapsu E5, ja onko se nyt kivaa? Ja siis eikö mulla ole kuitenkin tämmöinenkin siltä olemassa? Ah, joo, se on noin. En mä tiedä, siis voi olla. Voinko mä vaan voida se, koska sehän saa toimia. Se on. Tää... Jos muuta sitä vaan. Ai niin, niin joo, mutta joo, okei, se on toinen. Ja sit sulla jää se... Okei, tai siis sää on järjestetty loppupeliin. Joo. Jos niin kuin ignoraa tämän koko ajan. Sää olisi voinut tehdä sen tässä jossain muussa vaiheessa. Mutta tuossa on tässä. Eikö niin siis? Niin, mutta se on puhuttiin. Mulla onkin mennyt musta parokeita. Joo. Joo, no. No mä oon huomioon joutunut miettimään tässä. Tässä oli hupasi, kun olisit Tammia 4, niin mitä oli hupasi, oli se, että akoko Akokokki meidän pelissä sotaan on siitä, niin vaikka niitä pahdoa se uudestaan. Tämä aika samalla tavalla. Vaikka siinä oli kyllä erityisessä tilassa, mutta eikö toi ole parempi kuin erityisessä? Ja sitä vaikka katsoin, että eihän tällä ole mitään. Joo, siis mä myös menin, että mä aloittaisin tällä siirrolla. Tuolta... Onko joku... Mä nyt käyn tavoin. No lähinnä vaan mä pelaan sen ulos, joo. Tuohon vie yhtä seuraavaksi. H2. Vai vai hetki. I don't win it. Lähti sinun pelätä tuolta. Valkeahan varmaan siis huomaat, että näin ei ehkä silleen pelitä niin hyvin, mutta kun aina saa pompoon ne piikiksi, niin sit se on. Sen olisi vähän aaveilu meidossain päässä.
musta sitten voi luovua jotain niin kuin progressia sitten tohon noin, että jotenkin kestää, niin sitten valkee idea lyödä pommiin. No joo, ehkä tosiaan on kelmissa. Siis... Joo, siis nämä minkin just vaan tämmöisiä ja näistä on terveyttä henkilöä. Sun pareni ihan oikein aukossa tai kohtuvin kelmista. Onks tota... Silloin puhelina menee.